Mitäs se lehti sanoo? No, kerro. Kuinkas tää? Asiakkaan tilaama rakennusprojekti valmistui etuajassa. Häh? Joo. Tämä on siis se rakennus, joka kuuluu arkkitehtonisesti ja rakenteellisesti kansallisesti huippuluomuksiin. Jopa kokonaisbudjetti alitettiin. Ja asukkaat pääsivät muuttamaan kohteeseen etuajassa. Upeeta. On. Lopputarkastuksessa ei löydetty mitään huomautettavaa ja asukkaat ovat jutun mukaan enemmän kuin tyytyväisiä asuntoihinsa. Se on makeeta. No on. Kerrankin kirjoitetaan jotain kivaa rakentamisesta. Kiva lukea tämmöisiä juttuja rakennusalasta.